Moi ja tervetuloa tänne Kodin kaaoksen pelastusoperaatio-videosarjan pariin. Mun nimi on Marianne, mä oon itse oppinut ammattijärjestäjä ja toimivampi arkiyrityksen perustaja. Tämän videosarjan ajatuksena on se, että me sukelletaan yhdessä sinne kodin kaaoksen keskelle ja lähdetään etsiin semmosia toimintatapoja, oivalluksia ja ratkaisuja, joiden avulla se oman kodin tavaramäärän hallintaan saaminen niin sanotusti olisi pitkällä aikavälillä mahdollista niin, että se järjestys pysyisi myös yllä. Ja tausta-ajatuksena myöskin se, että sen oman kodin tavaratyön myötä omaan elämään voisi löytää lisää vapautta ja merkityksellisyyttä, eli semmoista omannäköisempää elämää. Mutta pidemmittä puheitta lähdetään tämän päivän videon pariin. Ja tämän päivän aiheena on tosiaan se, että miksi tavaraa kertyy tasoille, eli käydään vähän läpi tähän liittyviä ajatuksia. Mutta hei, muista katsoa video loppuun. Videon lopusta pääset lataamaan itsellesi tämmöisen tavaroiden karsimiseen liittyvän työkalupakin, josta löydät 5 tärkeintä työkalua, jotka sun kannattaa ottaa käyttöön ihan joka ikisessä karsimishetkessä. Tästä työkalupakista löytyy myöskin sitten tämmöinen checklist, minkä avulla sä voit katsoa tai niinku ruksia, että mitkä kaikki kodin erilaiset kategoriat sä oot käynyt läpi. Joten kato video loppuun ja käy sieltä nappaan itsellesi tämmönen työkalupakki kodin tavaroiden läpikäymisen tueksi. Mutta nyt lähdetään käymään läpi sitä, että miksi tavaroita kertyy tasolle. Mä halusin ottaa tämän aiheen käsittelyyn sen vuoksi, että monesti voi olla niin, että kun me huomataan, että meillä kertyy tavaraa tasoille tai niin kuin alkaa tuntua siltä, että ne kodin neliöt ja tilat loppuu kesken, niin herkästi voi olla, tai kun meille tarjotaan niin paljon erilaisia säilytysratkaisumahdollisuuksia, niin että ensimmäisenä tulee mieleen, että okei, ratkeaisiko tämä tilanne sillä, että mä ostan jotakin erilaisia säilytyskoreja, säilytyslaatikoita, jotakin säilytysjärjestelmiä, tai mitä jos ostettaisiin niinku uusia tämmöisiä ihan niinku lisää säilytystilaa, jotakin kaappeja, lipastoja tai muuta. Voi myös tulla mieleen, että pitäisikö hankkia niinku tämmöinen isompi varasto, vuokravarasto, mihin saisi sitä tavaraa vietyä, tai että kun muutetaan ehkä seuraavaan kotiin, että sen tulisi olla isompi, jotta tätä tavaraa tavallaan niinku mahtuisi enemmän sinne omaan kotiin. Ja toisaalta voi myöskin tulla semmoinen ajatus, että kertyykö ne tavarat sen vuoksi sinne tasoille, että se olisi jotenkin kiinni omasta laiskuudesta, omasta aikaansaamisesta, omasta ajanhallinnasta. Ja sitten voi lähteä just etsiä niitä ratkaisuja siitä, että niin kuin on ruuhkavuodet tai että on esimerkiksi jonkunlaista haastetta toiminnan ohjauksessa tai että omat voimavarat ei tässä elämäntilanteessa tai elämänvaiheessa just anna niin kuin periksi tai näin. Mutta mä haluan sanoa ihan jokaiselle sen, että niin kuin se kodin järjestyksen ylläpitoon vaikuttaa niin järjettömän moni asia, että se ei yksistään oikeasti koskaan ole kiinni mistään niin kuin yksittäisestä asiasta. Eli se, että mikään yksittäinen asia ei voi pelkästään ratkaista koko kokonaisuutta, eli se, että ne säilytysratkaisut ei voi yksistään ratkaista sitä tilannetta, mutta ei myöskään se, että sä vaan otat itseäsi niskasta kiinni ja alat niinku tekemään niitä asioita, sillä se kodin järjestyksen ylläpito on niin jättimäinen kokonaisuus, mihin vaikuttaa just elämän eri osa-alueet, ja sen vuoksi on tosi tärkeää ymmärtää, että se on nimenomaan kokonaisuus, jossa pitää ne niin kuin rakennuspalikat hiljalleen lähteä laittamaan paikalleen, jotta se järjestyksen ylläpito olisi helpompaa. Ja se, miksi tavaraa kertyy tasoille, niin siihen vaikuttaa ihan selkeästi 3 merkittävintä syytä siitä niin kuin tavaran näkökulmasta. Ja ne merkittävimmät syyt on se, että tavaraa on ensinnäkin liikaa. Toisekseen, vaikka tavaraa, tai niin kuin, että toinen haaste, mikä siihen liittyy, niin se, että niillä tavaroilla ei ole paikkoja. Ja kolmanneksi se, että ne tavarat ei palaudu sinne paikoilleen, vaikka niillä semmoiset oiskin. Eli puhutaan enemmän just rutiineista ja muuta. Mutta tässä on just tärkeää ymmärtää se, että niin kuin, täytyy lähteä ratkaisemaan näitä haasteita oikeassa järjestyksessä, koska jos lähdetään ratkaisemaan sieltä rutiineista, niin uusien rutiinien luominen tai niiden olemassa olevien rutiinien parantaminen
pitkällä aikavälillä voi olla tosi haastavaa, jos ensin ei ole pureuduttu siihen tavaramäärään tai siihen kodin järjestykseen, koska mitä vaikeampi sun on toistaa jotain yksittäistä rutiinia, niin sitä epätodennäköisemmin siitä tulee sulle rutiini. Eli jos se niinku kynnys pitää sitä niinku oman kodin järjestystä yllä on niinku ihan todella iso, niin ethän sä saa sitä niinku helpoksi osaksi arkea. Eli toisin sanoen se, että jos siellä kodissa on liikaa tavaraa tai se järjestys ei ole toimiva, niin silloin se järjestyksen ylläpito, eli niiden päivittäisten rutiinien ylläpitäminen siinä omassa arjessa on liian haastavaa. Sen vuoksi on tärkeää lähteä ratkaisemaan sitä oman kodin tavaramäärään liittyvää haastetta aina sieltä tavaramäärästä käsiin. Eli se, että aina lähdetään liikkeelle siitä, että karsitaan tavaroita vähemmäksi, koska silloin se järjestäminen on helpompaa ja silloin myöskin niiden rutiinien ylläpitäminen on paljon helpompaa, kun se ei vaadi niin paljon energiaa ja se kynnys tavallaan madaltuu siihen järjestyksen ylläpitoon. Ja niin kuin tässä jo sivusinkin näitä ratkaisuja, eli se, että jos sinne tasoille kertyy merkittävä määrä tavaraa siinä omassa arjessa, niin ihan ensimmäiseksi sun täytyy lähteä kattoon se, että mikä on se oman kodin tavaramäärä, ratkaisemaan se sillä, että sä käyt niitä tavaroita läpi ja lähdet karsien sieltä tarpeettomia. Toisekseen sitten se, kun tavaramäärä alkaa olemaan vähän paremmassa kondiksessa, niin sitten käydään siihen järjestysteeman kimppuun ja tässä vaiheessa mietitään vasta niitä säilytysratkaisuja, onko ne toimivat, mikä toimii, mikä ei, hankitaanko jotain toimivampia niiden olemassa olevien tilalle tai tarviiko oikeasti lisää, koska monesti just se, että me ei todellakaan tarvita usein lisää tilaa tai uusia säilytysratkaisuja, vaan me tarvitaan vähemmän tavaraa, jotta ne mahtuu siihen meidän olemassa oleviin säilytystiloihin, mitä meillä jo tällä hetkellä on. Ja neljänneksi sitten se, että kun se, kolmanneksi se, että kun se meidän oman kodin tavaramäärä on hallinnassa, kun se järjestys on hallinnassa, niin vasta sen jälkeen kannattaa lähteä merkittävästi esimerkiksi muokkaamaan niitä omia rutiineja, luomaan uusia rutiineja tai esimerkiksi pinoamaan näitä rutiineja päällekkäin. Eli kun järjestys on tämä, niin se muutos siinä omassa arjessa on kestävämpi. Ja mä haluan ehkä vähän tämmöisenä disclaimerina sanoa tähän väliin sen, että totta kai vaikka sulla olisi miten vähän tahansa tavaraa siellä kodissa, niin sitä oman elämän ja arjen tavaramäärää ei kannata pitää merkittävänä mittarina siitä, että miten omassa arjessa ja elämässä menee, vaan nimenomaan niin, että niitä tavaroita voi kertyä sinne tasoille myöskin myöhemmässä vaiheessa. Ne, jotka käy meillä ihan tavallisena arkipäivänä kylässä, niin tietää kyllä, että kyllä meillä tuossa sohvan nurkassa on vaatteita tai meillä on lipaston päällä ajelevaa tavaraa. Mutta ajatuksena ei olekaan just se, että kaikki olisi aina joka elämäntilanteessa tip-top, vaan tärkeintä olisi just se, että se tavaramäärä mahdollistaa sitä vapautta niin, että ei ole mitään väliä, vaikka niitä vaatteita on hetkellisesti tuossa, koska siinä ei mene montaa minuuttia sitten, kun ne tavarat raivaa pois siitä. Eli tarkoitus ei ole pyrkiä täydellisyyteen, ja se ei tarkoita, että olisi jollain tavalla epäonnistunut elämässä, jos niitä tavaroita alkaa kertyä sinne tasoille, vaan ajatuksena just se kokonaistavaramäärän ja järjestyksen hallinta niin, että se oma arki olisi sujuvaa ja toimivampaa, jolloin sen ajan just voisi käyttää sitten itselle tärkeisiin asioihin. Toinen ajatus vielä tähän liittyen, miksi tavara alkaa kertyä tasoille, niin haluan tuoda semmoisen näkökulman, minkä oman ammattijärjestäjän työn näkökulmasta, tai että miten mä itse lähestyn tätä asiaa, kun jos minuhun otat yhteyttä ja kerrot mulle, että tahtoo kertyä tavaraa tasoille tai että sitä ajelee joka paikassa ja että vaikka järjestäisi, niin se palautuu takaisin, niin sitten lähdetään yhdessä miettimään tätä kokonaisuutta. Ja mä oon alusta asti ollut kiinnostunut siitä, että siinä kodin järjestämisenkin yhteydessä pureudutaan niihin kodin kaaoksen juurisyihin. Ja tällainen, jos ei mennä enemmän sinne, että mikä on sen tavaran kertymisen juurisyyt, koska ne usein liittyy johonkin ihan muuhun kuin siihen kodin
tiloihin tai siihen niihin itse tavaroihin, mutta jos puhutaan vain näistä tavaroista ja lähdetään katsomaan sitä oman kodin kokonaisuutta, että missä on tavaraa ja miten ja minkälaista se tavara useimmiten on, niin mua on kiinnostanut just se juurisyiden löytäminen, että mistä se tavallaan lähtee kertautumaan, että jos sulle niin kuin ilmenee siinä arjessa haasteena se, että se tavara jää ajelemaan väärään paikkaan ja nimenomaan niin, että ne tavarat, joita jää ajelemaan, niin ne on niitä, mitä sä käytät päivittäisessä arjessa. Oli ne sitten vaatteita tai jotain opiskelutarvikkeita, askartelutarvikkeita, harrastusvälineitä, siis mitä vaan, mutta useimmiten ne, mitä jää ajeleen, niin on niitä, mitkä on ollut tavallaan viimeisimmin myöskin käytössä. Niin siitä näkökulmasta se, että sulle ilmenee se ongelma, mutta mikä on tavallaan se syy, mistä se on lähtenyt liikkeelle, niin usein se on ne kodin merkittävimmät säilytystilat. Ja tällä mä tarkoitan esimerkiksi siis sitä, että jos sulta löytyy tämmöinen lämmin varasto, autotalli, vaatehuone tai joku muu tämmöinen, tai nämä, jos niitä on useampi, niin ne kodin merkittävimmät tämmöiset varastotilat, missä on usein aika paljonkin tavaraa, niin ne on se juurisyy. Siitä näkökulmasta, että sieltä se lähtee lumipalloefektin lailla vaikuttaa se haaste siinä sun arjessa niin, että lopputulema on se, että sitä tavaraa, jota sä käytät, niin sitä on niin vaikea palauttaa paikalleen, koska sillä ei ole tilaa siellä kodin kaapeissa ja se jää sen takia ajelemaan. Eli sillä varastossa on jotain semmoista, mitä tarvitaan harvemmin, mitä ei ole tarvittu välttämättä vuosiin tai vuosikymmeniin, ja se vie sieltä sitä tilaa. Miltä se vie tilaa? Se vie tilaa useimmiten kaikilta tämmöisiltä pitkäkestoisesti arkistoitavilta tavaroilta, muistoesineiltä, kausivaatteilta, kausikoristeesineiltä. Ja kun se vie tilaa tämmöisiltä kausittaisilta tai ei esimerkiksi jatkuvasti tarvittavilta tavaroilta, niin nämä tavarat siirtyykin kodin tiloihin. Eli just se, että kausivaatteet onkin ympärivuotisesti siinä eteisessä, ne kausivaatteet täyttää jotakin makuuhuoneen kaappeja, esimerkiksi just nämä niin kuin paperit tai niin kuin arkistoitavat paperit tai muistoesineet tai just tämmöiset, niin kuin, että ei tavallaan käytössä olevat tavarat, niin ne alkaa sitten olla, että niitä on siellä keittiön kaapissa, niitä on eteisen kaapissa, niitä on makuuhuoneen kaapissa. Ja näin ollen ne tavarat vie sijaa niillä päivittäin käytössä olevilta tavaroilta, just harrastusvälineiltä, tämän hetken niin kuin kauden mukaan käytössä olevilta vaatteilta. Ja näin ollen se tavallaan kertautuu, se varaston liian suuri tavaramäärä siihen, että ne tavarat alkaa kertyä siellä omassa kodissa väärään paikkaan. Ja sen vuoksi minä ammattijärjestäjänä suosittelen lähes joka kerta sitä, että niin kuin lähdetään liikkeelle niistä kodin merkittävimmistä säilytystiloista. Sillä mä oon myöskin omassa työssäni nähnyt sen, että vaikka me järjestetään niitä niin kuin tasoilla olevia tavaroita ja niitä niin kuin tavaroita, jotka niillä näkyvillä paikoilla esimerkiksi ajelee, niin, ja sen niin kuin jokaisella järjestelyprojektilla on myöskin omat tavoitteensa, eli joskus on lähdettävä ensimmäisenä liikkeelle niistä, mitä on niin kuin näkyvillä. Ja niin kuin näiden projektien kautta mä oon kuitenkin huomannut sen, että vaikka niitä tavaroita kävisi kuin läpi, niin tietyssä pisteessä tulee vastaan se todellisuus, että sitä niin kuin oman kodin, niitä säilytystiloja ei voi tietyn vertaa luoda enää paremmaksi siitä näkökulmasta, että tulee eteen se, että nämä pitäisi laittaa varastoon. Tähän tarvitsisi saada tilaa näille päivittäin käytössä oleville tai viikoittain käytössä oleville tavaroille, mutta täällä kaapeissa on näitä tavaroita, jotka on just arkistoitavia, tai ne on muistoja, tai ne on jotakin kausitavaroita, tai muuta tämmöistä niin kuin harvemmin tarvittavaa, jotka mä sijoittaisin ensisijaisesti varastoon. Mutta se, että jos ei sitä varastoa ole läpikäyty, niin siinä vaiheessa tulee sitten eteen se, että sitä niin kuin kokonaistilannetta siellä omassa kodissa ja arjessa ei voi enää merkittävästi parantaa. Ja sen vuoksi, jos nyt niin kuin lähdetään miettimään sitä, että miksi tasoille kertyy tavaraa, niin sitä kertyy usein sen vuoksi, että se on tavallaan se jäävuoren huippu tai se lumipalloefektin niin kuin se asia, mikä sulle tulee eteen, vaikka se juurisyy siinä omassa tilanteessa oiskin just siellä niin kuin syvemmällä. Ja sen vuoksi mun mielestä on just tosi tärkeää, että lähdetään eteneen oikeassa järjestyksessä siinä tavaroiden
tai sen oman kodin ja arjen selkeyttämisessä. Eli lähdetään liikkeelle siitä karsimisesta, sen jälkeen vasta mietitään sitä toimivaa järjestystä ja sitten pureudutaan rutiineihin. Joten nappaa tästä mieleen se, mikä tuntuu sulle tärkeältä vaiheelta nyt lähteä käymään läpi ja ota tämän videon lopusta itsellesi talteen tämä työkalupakki tavaroiden karsimiseen liittyen, niin sieltä ainakin saat tosi paljon työkaluja siihen, että miten sä pystyt tehostamaan sitä omaa luopumisprosessia. Sieltä löytyy apukysymyksiä ja muita, joiden avulla sä voit lähteä itsellesi hahmottamaan sitä, että mikä mun on tärkeää säästää ja mikä ei. Eli ei lähetä sieltä, että hankitaan uusia säilytysratkaisuja tai vuokravarastoja tai suurempaa kotia, vaan riittää se, että sä lähdet karsiin tavaroita. Mä uskon, että sillä sä pääset jo ihan tosi pitkälle. Ja hei, muistutuksena, jos sä kaipaat järjestelyprojektia sun arkeen, tai esimerkiksi sitä, että lähdetään ensimmäisenä ratkaisemaan sitä juurisyytä, esimerkiksi varastoa, niin olen käytettävissäsi tuolta toimivampiarki.com löydät lisätietoja. Ja sieltä voit käydä tekemässä esimerkiksi tarjouspyynnön lähettää mulle, niin voidaan palata asiaan ja minä hoidan kaikki käytännön järjestelyt sun puolesta. Mut hei, toivottavasti sait tästä jonkun oivalluksen siihen sun arkeen. Kuullaan taas 2 viikon päästä seuraavassa videossa, missä päästään taas syventyyn seuraavaan aiheeseen. Mut hei, siihen asti. Moi moi!